Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me mennään uimaan ja meillä on tässä nyt pieni matka kuljettavana sinne rannalle. Ja elikkä siis mä oon Kalypso, tän porukan aivot. Tänään mun kanssa täällä on Rose. Moi, mä oon Rose. Ja sitten Ässä. Moi, mä oon Ässä. Mutta lähdetään sitten sinne rannalle päin. Tästä tulee kyllä kivaa. Jep, niin tuleekin. Täällä on kyllä aika hyvä sää, kun täällä paistaa aurinko ja on ihan superkuumaa. Mutta mennään sinne päin. Oh my god, täällä on ihan superkuumaa. Älä valita Ässä, vaan mennään. Kohta mennään. Päästään sinne uimapaikalle ja sitten siellä päästään uimaan, niin ei paree valittaa tässä kohtaa. Sitten mennään tästä alas. Tässä on vähän jyrkkä pudotus, mutta ei se haittaa. Oi. Wow. Se oli jyrkkä pudotus. Hei, penotkaa oikeesti. Mä en halua tulla siitä. Mä en halua liätä mun upeita kavioita. No oikeesti. Mikä tääkin on? Wow. Okei, mä oon nyt täällä alhaalla. Sitten jatketaan matkaa. No niin tyypit, aletaan laukkaan. Joo, Beno. Hei, ottakaa. Oho, kauhea pitkä matka jonnekin rannalle. No älä muuta oikeasti viserra. Hei tyypit, oikeest. Oh, mitä täällä on näin kuumaa? Voidaanko niinku etsiä se ranta jostain täältä? Pois tieltä. Haluatteko tyypit kuulla vitsin? Mulla on ihan superhyvä vitsi tarjolla teille. Oh my god. No kerro vaan joku hyvä vitsi. Tää on muuten aika ärsyttävää tää kamera, koska tää ei tarkenna. Tää tarkentaa tuohon taustaan, mut ei meihin. Se on niinku... Oh my god. Se pitäisi varmaan putsata. Mut kun tää... Nyt tarkennus. Ei se tarkenna. Sori siitä, mut silleen oikeesti ärsyttävää. Okei, eli siis se vitsi on siis... Sika söi sipsin. Ai vitsi, eikö se ollut hauska? Mitä ihmettä? Ässä ei kyllä ollut silleen yhtään hyvä. Ihan ok, mut ei niinku silleen kauhean hyvä vitsi ollut, mut jatketaan matkaa, että päästään joskus sinne perille, koska mä haluan uimaan. Tässä on tarkennus muuten. Noin. Ne vois pikkuhiljaa tulla jotain maastoesteitä. Tänne niinku, kun me mennään tätä polkua pitkin, niin maastoesteet olisi niinku ihan kivoja. Niin sais vähän hyppiä. Ja kuitenkin mäkin on lännen hevonen ja tykkään hyppiä, niin olisi ihan kiva semmoista maastorit. Maastoesteistä puheen ollen tuolla edessä onkin yksi maastoeste. Nimittäin tommonen pieni tukki, este, tommonen, mikä toi on? Oksa. Okei, kattokaa sitä. Sitten on mun vuoro hypätä toi. Jes, mä pääsin. Sitten on mun puki. Jes, mä pääsin. Sitten jatketaan matkaa. Ja joskus sinne laiturellekin päästään. No niin, me ollaan tällaisella puuhöskäjutulla nyt. Siis me ollaan tämmöisellä jutulla, mutta mennään nyt alas ja me ollaan aika lähellä sitä rantaa jo, niin lähdetään sitten.
ollaan päästy nyt tähän laiturille. Ja nyt mennään katsomaan vettä. Ja siellä vedessä on ihan sikana jotain kaloja. Niin, toivottavasti ei syö meitä, kun mennään tonne uimaan, mutta en mä usko. Calypso, haloo, ei ne syö meitä. No, kyllä mä sen nyt oikeesti tiesin, ettei ne söis meitä. Mutta lähetään sitten matkaan. Oh my god, tossa on vettä. Me ollaan ihan super lähellä. Oh my god. No niin, kattokaas tonne. Siellä menee paljon kaloja. Ei kun sitten vaan mennään uimaan tästä. Mut ässä, ei me voida mennä tästä uimaan. Ei me voida hypätä tonne noin. Meidän pitää mennä niinku ihan silleen rannasta. Okei, no etsitään nyt joku ranta täältä, mutta etsitään sitten. Lähdetään sitten etsimään sitä rantaa jostain tuolta. Se on tossa aika lähellä, mutta joo. Vähän exploraamista tarvitaan tähän vielä, mutta sitten ollaan kyllä sitten lähellä, joo. Siis nämä tyypit ei osaa puhua taaskaan. Mikä juttu oikeesti? Mennään. Oota meitä. Niin. Noniin. Me ollaan päästy tänne rannalle, kuulkaas. Me näytetään kohta nämä maisemat, mutta ihan eka tää aurinko. Oh my god. Hei, oikeesti, antakaa sitä tilaa mullekin. Siis tää aurinko. Oh my god, tää on ihan sikasiisti. No niin, tää vähän lagaa, mut Calypsolla meni just hermot tähän kameraan, mut te saatte nyt nähdä nämä maisemat ja ne on aika hienot. Niinku wow. Nyt me mennään vielä uimaan nopeasti tosta. Tää on tässä aika silleen syvää tää vesi, niin me mennään tästä ja silleen. Mä menen vaikka eka, kun te ootte muuten aika nössöitä muut. Tulemaan tänne. Täähän on aika syvää, jaiks. Hei, mä en oo nössö, mä tuun. Oh my god. Otan. Venatkaa, mä tuun. Pois sieltä. Noniin. Me ollaan kaikki täällä nytte. Jee, täällä on aika lämmintä vettä. Uidaan nyt vähän kuitenkin täällä. Oh my god, tää syvenee ihan sikanopeet. En mä ehkä halukaan uida täällä. No joo, tää syvenee kyllä ihan supernopeeta. Täältä vuu. No ai jaa, ei täällä voi uida kunnolla. Me tultiin just sieltä vedestä pois, koska no se oli aika syvää ja siellä ei kunnolla voinut uida, mutta tultiin tähän laiturille nyt ottamaan pikkukuvaa tähän videoon. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon. Toivottavasti piditte tästä meidän uintireissusta. Ja nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moikka!